Ei muuten yhtään on mitään hätää. Uusi seikkailu taas alkaa. Aha. Ei mitään hätää. Hei, mutta tossa on se hylkyvene. Mikä oli siinä videossa silloin? Päästähän myö ylös. Vai haluatko nähdä vielä sen toisen virtauksen? Sinne on vielä matkaa. No, edelleenkin edellisessä videossa kun on mainittu, tuo kyseinen ei ole Hilmonkoski. Vaan tämä on Hilmonkosken alku. Ja nyt... Testataan kestääkö tässä sen puun. Ai ihan koo vitun Hilmonkoski alas. Elää jumalata oot tosissas. Ai. Häh? Pitäisikö antaa pikkuinen semmonen kytkin pommi tässä välissä? Siinä muuten on tehoa. Eikö oo? Vittu, onks se toinen, niin se toinen on tosi paha, niin nosta ylös. Alas se menee, mut siihen jää ehkä kiinni niihin kiviin, mutta ei se mitään haittaa. Tässä vähän matkan päässä oli se yksi kivi, mihin me kosautettiin tuossa kaasu pois kun mentiin, niin mä sen jälkeen suunnilleen, mä tiesin kohani, niin tässä nimittäin ihan vitun matala, näkyy pohja tostakin noin. No vain nyt rannassa näkyy pohja. Ei vaan niinku tossa ihan niinku vieressä näkyy pohja. No niin. Ei oo kuule mitään hätää. Niin vähän sitä vaijeria vähän tiukempaa. Se on muuten tosi mukava muuten kuvata. Tosi kuvauksellinen. Kyllä, joo, ei mitään. Vähän sitä vaijeria tiukempaa. En mä voi sorsia! Näkyy ne kamerassa kuule jumalauta! Tää on yksi satana sorsa, mutta mä en En mä voi kun se kivi on tässä! Se on ihan tässä näin! No ihan sama, veetää se tulee videolle kumminkin! Ensimmäinen! Samaan tien! Ei tarvi kun vääntää kaasupohjassa saman tien kivi. Vittu miten hyvä. Tää on tämmönen paikka. Tää on Hilmonkoski. Mutta hei, mulla ei oo sitä vitu semmoista rattia, semmoista niinku... Kyllä sä teet semmosen vähän niinku nuppisysteemi. Se on se. Nyt voi painaa kaasua. Elää kolise. Ei kolise, ei nyt kollita. Tässä on ihan syvää, tässä on varmaan 10 metriä vettä. Kumminkin rantoihin noin paljon matkaa. Mitä sillä välissä kolahtaa? Ei mitään, sinun veneitä. Mutta tiedät sä mitä? Myöstö muuten kalastaakin täällä, jos me tänne asti tullaan. Se on muuten fakta. Jumalauta, ja mulle ihan justi sitten muuten olutta. Eikö sulla oo kalja? Ei, mutta en mä nyt ole, mä kato, oon kuvauksellinen ihminen. Niin sä Karvalankin päin, ja saatana sveitsiläinen homo hiihtee, joka ajelee kiviin. Oha, mä oon jo tämmönen pikkunen karvahattu tässä päässä. Tää sitten. Mulla tässä oli virtaus se niin mutkassa, kun yksi sorsa lähti tosta noin. Siitä tuli pikkulainen, niin ei! Virtaus äkkiä, pakki. Taas huuti mulle.
ihan ihmeissä. Vituut täällä mitä on. Eikä tällä edes oo kiviäkään, kun ei kopise. Mutta ootko koskaan käynyt tämmössä paikassa? Ei oo kyllä hirveän usein tullut käytyä. Tätä ei edes näy kartassa, saatana. Ei oo enää kovin pitkä matka sinne toiselle virtaukselle. Ja se on se paha. Se niinku näyttää pienille, mutta se on ihan vitusti kiviä vaan. Ja niinku tavallaan pujotella kun pääsee ylös, mutta sitä ei voi pujotella kun tällä moottorilla ei voi niinku veivata. Justi näin niinku veivata. Et sä mihinkään tipu. Lähde pojottelee sinne, mä just Ajetaan rantaan kuule piiloon. Noin. ei oo mitään tää takaa. Ja taas sorsia. Sanotaanko näin, että mä oon semmonen vähän niinku... Häh? Sorsia on. No tuolla ne lentää! No hoitta nyt vittu, näytä yksi alkaa alusta. Tuolla! Ylhäällä! Joo. Niin joo, missä yläpuolella lentää? Puluja! Näkyy kamerassa. Ei oikein. No onhan tuolla eessä vittu. Nyt lähti kaksi lähti. Ei kun 5 lähti ja 1 jäi tuohon. Yksi jäi. Se on tuolla eessä päin. Kato, nyt lähti viimeinen. Joo. Mä oon niin metäs ihminen. Mä kunnioitan kaikkea mitä luonnossa saa, mutta kuhan ne on joko paistettu tai keitetty. Silloin on ihan hyviä. Ja tuolla on muuten toinen virtaus, nyt näkyy. Se on ees, tuolla mistä noita kiviä näkyy. Oho. Vittotelepa me muuten ollaan kuseessa kohtaa. Tai no silloin sinun kanssa ei oltu täällä, mutta Teemun kanssa niin me oltiin aika lailla kuseessa tämän kanssa. Tuo missä tuo kivi on, niin siitä lähtee muuten virtaus tonne oikealle aika lailla. Saa hyvin se ottaa muuten moottorin ylös, niin se kyllä virtaa ihan vissiin sinne. Ei mitään hätää. Tästä Vittu, se on muuten muuta. Ei mitään hätää. Vittu, miten se ohjattaa paattia perkele. Ja suoraan kiveen. Suoraan ensin. Sä satanut laittaa sen moottorin päälle. Se menee tuohon suoraan. Kato nyt. Voi vittu. Vittu. Ja siihen niitä Ja kolisee. reikä varmaan tähän Mukava kivi muuten oli siinä. Voitko vittu laittaa sen moottorin päälle vai tuko mä? En mä sitä voi laittaa. Vittu paskapaat. Nyt. Tää ohjautuu itekseen. Kato miten tuossa näkyy kivi pinnassa. Haista nyt vittu. Kolistaa vasta sitten kun tullaan ylös tää näin. Tää ohjautuu itekseen. Vittu. Ai saatana. Kato nyt. Mihin tää ohjautuu? Kiveen. Vittu kuuntele. Kiveen. Nyt. Loppu. Ollaan kiveen. Ollaan kiveen päällä jumissa. Moottori! Nyt tarvitaan moottoria. Apina saatana. Äkkiä moottori takaisin järveen. Vitun apina. Ei oo mitään hätää, kun antaa vähän kytkinpompia. Nyt on vapaalle yhtäkkiä. Pian nyt kun ei jumalauta! Nyt vasta mitään mihin! Nyt sammu nyt. Sammu kone perkele. Ei mitään hätää. Mennään sitten vaikka pakilla alas. No meni, se on pakita nyt olisi mahdollisuus. Voi vittu ja puska. Tää pyörii se on puolikka vittu. Onko se kiveen päällä jumissa? No niin. Pitäisikö vähän niinku ottaa tuossa vittu. Pitääkö mun tulla nyt ajamaan? Et sä mitään.
Mä sanon sulle tän kuvausrooli. Mä tulla ajamaan. Ei vaan tule sä kuvais. Minä ajan. Ei sä kuvaa. Kuvaa nyt. Teet on Tevon vittua. Älä. Minä ajan. Kuvaa sinne. Älä panna yhtään. Kuvaa. Anna olla. Ei tule mitään hätää. No. Soimisut lentää ja kohta lentää lepon vielä kyydissä. Jos et istu alas. Lääkettä, kun sä ajamista ei kyllä tunnu hevon perse. No niin! No! Jees, ei. Joo, vittu hyvin kyllä meni. Ai saatana, nyt on muuten kiviä. Oi, ensimmäinen. Ei hätää, ei hätää. Et sä nyt vittu, satana vittu, voitko sä ohjata sillä moottorilla vähän, et sä mitään menee, näetkö kun se... Hei huom, jos mä menen pakilla, se kone ei nouse, se vittu taittuu alle. Mitä sitten tehdään? Perälauta poikki, moottorin pohjassa. Meillä on vittu vaan tankki tossa noin. Voi kuuntele, koppi! Tee kaatu! Mutta me päästään, Ai päästään sitä vittu! ohi. Vittu sä oot kyllä tyhmin kuski ikinä, voidaanko me vaihtaa rooleja Mä saatana? pääsen tästä ohi. Joo, sä pääs. Virtavieminen vie. Joo, vitu apina. Haluatko kuulla miten jamaa kiertää? No, anna paukkua. Oi vittu. Oliko S-vetoon kuule? Oi vittu, syöt tuo karvalla. Nyt mä alan kuule. Ja kops, kuule. Kato, takana on paino. Oho, mentiin kyllä ihanasti Ei oo ohi. mitään hätää, koska me päästään tästä vaan. Pitäisikö ottaa vettä puusta? Tää on vittu hyvä vene, ei paljoa vuotta nyt. Tiedätkö sä mitä? Tässä videossa on paljon näytetään Teemullekin. Se on hyvä sanoa, jos se voisi kuunnella vähän tämän silitettyä. Kyllä se käy sieltä kuin kippari kallalta. Mutta tiedätkö sä mitä lefaa? Nyt mä olin semmonen yksi asia sydämen päällä. Kerro vähän sit. Pillua tekee. Ihan Oi perkele. Het niin paljon, että oikein itseäkin hävettää. Tää on hirveän kiimunen yksi. Jumalauta, kun minä kuule lipaasen kuule vähän pilluhuuta ja sit tuli kun mä annoin mennä. Siinä vaiheessa kuule tukkahousut pyörähtää pikkusen jaloissa. Ja mulla karvahattu päässä. Se pyörii joka helvetti juttu. Joo. Mennään muuten eteenpäin. Mä en enää hypistää yhtä. Miten olisi semmonen taas kytkinpommi? Anna vaan kun näytään miten se... Se jumii. Vitu hyvä kytki. Et leipunut kiinni. Ei hätää. No niin, paukataan uus. Paska enkä! Kyllä lähtee! Pakko ykköstä! Ai! Elää vitu! Tää vittu! Vittu! Kuvaaja kaatuu! Sä oot kyllä kuuta. Sä oot ihan kuutamalla. Nenäkin vuotaa. Oi jumalauta. Ja olutta tekee. Voisiko tää video lopettaa nyt tuolta? Nyt näytän koskispäin tänne vittu. Ei me lopettaa mitään videota. Ollaanhan me herreimalle melkein 15 minuuttia kuvattu. Tehdään niinku salatut elämät, se kestää noin 20 minuuttia, mutta me tehdään 2 osaa. Pojat vesiä.
turvallista matkaa. Joo, nyt on pojat vesillä. Tässä on muuten niitä kiviä, mä en muista missä kohdin ne muuten oli, mutta... Missäkään mun kuljettu, se on kyllä paljon tärkeämpi ajoa. Lepaa! Ei tuu kivissä. Lepaa! Kohta voi kolahtaa, en... Vittu elää, saatana pelottele suotta vittu. No mut kun se voi kolahtaa, mä en... Mä tähystän tätä. Tähystä ja Eemeli. Tuolla on tuo... Mitä? Tossa oikealla kivi. Niin siinä, kyllä mä tiedän tossa missä virtaa, siinä on kivi joo. Siinä voi muuten olla, tässä voi olla pariita. Nyt palat, nyt! Nyt! Ei mä käännä kato tälle. Oi vittu se kyllä on vähän. Ässä veto. Ei kuule mitään hätää. Joko mä pistän niinku... Ei täällä on... Joko mä löin niinku koneen laulamaan. Vittu laita nyt se vaijerin kireily. Tehoa löytyy. Löytyy tehoa! Elää kolaha, elää perkele kolaha. Voi jumala, oikein. Mitä? Tää vaan vittu oikealta. Ei sä saatana näe noita virtauksia vittu apina. Ei ne ollut kiveä. Ei siinä oo kiveä vittu kun vesikoonu. Ei siinä oo kiveä. Ei varmaan vittu. Mutta ei osunut, ei se. Perkele kun ohi kun se rämpsyttää sillä se vaan pyrstellä vittu. Mitä vittua? Se on tästä ihmekalaa. Mutta mitä sillä on väliä? Se kaasupohjaa. Elää sano yhtään mistään kivistä, mä en tiedä tasan tarkkaan missä ne muuten on. Ja tuolla on muuten joutsen. Tai no oikeastaan on kyllä kalakkuna. Moi kalakkuna. Siellä on vittu palantunut. Hei! Tuosta me Teemun kanssa muuten pöllittiin ne airot. Tuosta vasemman, eikö oikealta? Joo. Tästä eteenpäin ei olla koskaan menty Teemun kanssa. Me muuten jatketaan nyt matkaa kun me lähettiin. Että terveisiä vaan Teemulle kun katsoi tää video, että nyt mentiin vähän ohite jo. Mutta mä en sitten yhtään en tiedä, onko täällä kiviä vai eikö oo. Ei kun mä mietin vaan semmoista, että sä vitsi mullekin yhtä pisseä avata. No mä yritän kovasti avata yhtä pisseä, mutta tästäkään... Mutta kun sulla on mun sytkäri siellä. Vittu, ootko ihan 100 varassa? No olen, koska se mulla taskussa on siellä sulla. Se mikä helvetin sydänsytkäri onkaan. Ei mitään hätää. Yes. Op. Oh. Olune on pirun hyvä, tällä niinku koskessa nautittuna. Miten olisi semmonen pikkunen reissu lummin luo? Mä en tiedä, kun moottorin nostaa, niin kyllähän tää menee, mutta mä en tiedä, kestääkö vene. Se on kato ihan toinen asia. Ja tuo vitun kalkkuna uiskentelee, se mutta ei kauan uiskentele! Aina se yli! Ei näköjään ajetakaan. Pikkusen himmatan kun... Täällä on yllättävän kyli. Älä nyt valita kuule, me ollaan niin kaukana... Mulla on niin kaukana kotoa nyt taas. Tästä on enemmän kuin 10 kilometriä. Niin silloin viimeksi vähän videossa niin Teemu vihjailee 10 kilometriä, mutta paitsi ei kyllä oo oikeastaan. Yhteisahon tie on tuossa aika lailla vasemmalla vaan. Jos mä kävelemään joutuu, niin se on vittu vaan treppissä. No tästä kun kävelään vittu vasemmalle, niin melkein Kannonpuulle mennään. Niin, mitä vittua, sinne mä ensimmäisenä haluan mennä vittu.